joku sanoisi kohtaloksi. Mutta löysin kaltaiseni vihaisen henkilön ja hän sai sappeni kiehumaan. Nimeni on Rafael ja tyyppi lätkämaskissa oppii pian, kuin vihainen osaan olla. Yeah! Tässä tulee teinen ja jengi panna lakoon ja alas tunneliin. Me kiinni kaupungiin. Me pahaa vastaan aina taistellaan. Lajitaisteluun me kyllä osataan. Toisiamme aina puolustetaan. Ei linjat koskaan jätä kaveriaan. Tässä tulee teinen ja turnet iskee taas. Kun taistelee, kasvot matelee. ei pystyn jää, kun verekset nää. Tässä tulee teinin Ha! Taitavaa, Rafael! Tule takaisin, jos haluat lisää. Nyt riitti, Mikey. Eli tai ei, nyt saat selkääsi. Ei hassumpi lyönti. Hyvä kiertopuheenilla. Wow! Kelpo lyöntikin, mutta olet vähän liian hidas. Aivan liian hidas. Luuletko olevasi parempi? Luuletko? En! Olet vain ylpeä, ja ottelun voittaa Michelangelo! Ei! Ei! Sinä! Raf, odota! Seis! Rafael, oletko sekaisin? Kaikki ok, Mikey. Mitä ajattelit, Raf? Leo, Mikey, minä... Poikani, niin vihainen. Raivon vihollinen, joka tuhoaa sinut sisältä. Rafael, oikea soturi osaa aina säilyttää tasapainon. Mestari, minun on saatava happea! Mikä minua vaivaa? Muita uutisia. Yleisö on raportoinut jääkiekkosuojukseen pukeutuneen rikollisen näyttäytyneen pahamaineisen rikollisjengin purppuralohikärmeiden iskujen yhteydessä. Purppurajäte. Purppuralohikäärmeet on pysäytettävä. Ja he saavat maksaa. Pian. He kaikki maksavat. Siitä Casey Jones pitää huolen. Voi ei. Annapas rahat tänne, kulti, niin sinua ei satu. Paljon. He valitsivat väärän yön puuhilleen. Lohikäärmeet. Tulkaa leikkimään. Se on se hullu mies. Napataan se. Tästähän tulee hauskaa. Oh.
senkin jätteet. Lakkautan liiketoimintanne. Pysyvästi! Hän on täysin sekaisin. Hei! Rauhassa, cowboy. Ohi on, löit heidät, ei hassumpaa. Iisisti nyt. Lähdetään. Pahus, ne karkaavat! Pysy pois asioistani, Rikki! Voitte juosta karkuun, mutta minulta ette piiloudu! Olen pahoillani. Tässä laukkusi, rouva. Pysy kaukana senkin, lisko! Jätä rauhaan! Varastit viimeisen laukkusi, retale! Uskomatonta. Hän vain jatkaa. Ota nyt iisisti. Niinkö? Käskin pysyä poissa tieltä, mutta koska korvasi eivät toimi, toimitan viestin perille toisella tapaa. Katso! Voimme rakentaa konnavaunun! Minulla on nimikin valmiina. Konnavaunu! Olen miettinyt tätä. Turboboosterit, tupla traction, salaiset aseet ja kaikkea muuta kivaa. Virittäisimme panssariauton. Meillä tarkoitat minua. Minulla ei ole aikaa. Täällä on tarpeeksi tekemistä. Sitä paitsi, missä pitäisimme sitä? Löydämme paikan. Harkitse edes tätä hommaa. Jouko, kiltti, Jouko. Olethan lempiveljeni. Leonardo harjoittelee ninjitsu-taitojaan. Ehkäpä teidänkin pitäisi. Leonardo, kaksoispotku. Ja! Uudestaan. Harjoitus tekee mestarin. Donatello. Rakenna sinä, niin ajamme. Tyylillä. Moottoriturpa, ole hyödyksi. Ripusta tämä jonnekin. Kuuntele, yritän kertoa jotain, mutta nyt käy todella hermoilleni. Niinkö? Tiedän, että yrität tehdä oikein, mutta teet sen väärin. Sinun pitää hallita itsesi. Kuule, friikkipoju, jos suojelet näitä jätteitä, tulet saamaan selkääsi niin, että muistat. Lätkäkausi on ohi. Niin, baseball-kausi alkoi. Kohta näet kunnarin friikki täältä pesee. Okei, peli alkaa. Mikä tätä vaivaa? No niin! Jorataan! Jaa! Oh-oh! Kamut! Katsokaas tätä! Se on jokin ovi. Ole varovainen. Miksi kuiskaamme? Johan haisee. Älä minua syytä! Muista, haisuli hajut tuntee. Hei, löysin kristalleja siivotessani. Ne olivat kaikki rikki. Missä virtalähde on? En näe sähköjohtoja. Hei, liikummeko me? Kuuntele minua, olet vihainen. Mä ymmärrän sen, mutta entä jos lyöt viatonta, tai jos menet liian pitkälle?
Minulla on syyni, ja ne eivät todellakaan kuulu sinulle. Selvä! Sinä siis haluat tapella! Tapellaan! Mitä minä teen? Olemme samalla puolella. Meidän tulisi lopettaa. Meidän pitää rauhoittua, ottaa iisisti, chillata! Olet oikeassa. Olet näyttänyt puutteeni. Tai et! Tule! Todellakin menit lankaan! Missä me oikein ollaan? No, outo hehkuva kammio tuo meidät katutasolle. Varasto on ollut hylättynä vuosikausia. Upea tila. Mutta se kaipaa... Boreallasta. Ei. Keittiötä? Ei. Tiedän. Viritetty konnavaunu sopisi tähän. Ei. Se sopii sittenkin paremmin tänne. Ei, tänne. Hän yrittää kertoa sinulle jotain, Don. Tiedän, että se jästipää on täällä jossain. Täältä kyllä pesee senkin friikki. Ja jos haluat lisää, niin nähdään perjantaina puistossa. Nähdään, luuseri! Tule takaisin! Hei, tulikasvo, se mies, maskinaama, se taistelee jonkun hyönteispukuisen kanssa. Mutta tiedä, missä hän on perjantaina. Haluan sen naamarimiehen pään tarjottimella. Hälytä kaikki. Kaikki! Hän on häirinyt liiketoimintaamme kuukausia. Sen on nyt aika loppua. En tiedä, kuka tämän on rakentanut, mutta jos aiomme käyttää sitä, meidän täytyy ehdottomasti parantaa sen turvallisuutta. Helppo nakki. Nakkipizzaa. Tervetuloa, Raff. Oho, joku on tainnut saada kilpeensä. Niin, pitkä tarina. Mutta haluan pyytää anteeksi. Maikki, anteeksi aikaisemmasta. Olen pahoillani, kaverit. Hei, ei huolta, Kamu. No niin. Kuka olet? Ja mitä olet tehnyt veljellemme Rafaelille? Sanotaanko, että sain tilaisuuden pohtia tekemisiäni? Kerron kaikki päivällisellä. Ruokaa! Nyt puhut minun kieltäni. Mitä kieltä, Maikki? Ahmintaa. Oletpa tosi hauska. En tiedä, Raf. Pitäisi kai kertoa mestarille. Ja antaa hänen estää ulkoilu. Se sekopää pitää löytää ja pysäyttää. Hänen vuokseen. Hän ei ole paha, vain harhaantunut. Naalkissaa. Enkö ole kieltänyt teitä käymästä pinnalla? Ai tässä kuussa? Noin 500 tai jotain. On vaarallista paljastua ulkomaailmalle. Ette voi vain kävellä pinnalla. Teitä ei tulla koskaan hyväksymään. Ja kuten suuri soturi Kenji Hashimura on sanonut, miksi kävellä kun voi ratsastaa? Siis mitä? Menkää autolla. Okei, meillä on perjantaihin aikaa parannella tätä. Hommin vaan.
Tämä on kyyti. Et ole nähnyt vielä mitään. Lähdetään! Hän saapui, tuli kasva, hän on puistossa. Olemme tulossa. Hän ei poistu, ainakaan omilla jaloillaan. Ja vasemmalla on keskuspuisto. Yli 800 aaria kauneutta keskellä kaupunkia. Hei, tuolla hän on! Vauhtia, pysy perässä! Näytä sille, Rap. Kyhäsin sinulle jotain pientä. Se on takana. Pidätkö? Se on konnapyörä. Donatello, alan konna! Hei pahis, pysähdy! Pysäytä! Sanoin pysäytä! Aika pistää rytistä! Uskomatonta. Jätti sammakko antoi selkään. Kilppari! Ihan sama. Hei! Minäkään en pidä jengiläisistä. Autan sinua, mutta ensin harjoittelemme itsehillintää. Anna olla. Et tiedä mistä puhut. Kokeillaan. No, kauan sitten kun olin pieni. Alueen jengi yritti kiristää isältäni suojelurahaa. Purppura-lohikäärmeet. Kun hän ei maksanut, he polttivat liikkeemme. Sanohan isällesi, että maksaa tai muuten. Joten älä neuvo, miten tulisi käyttäytyä. Ole varovainen. Vihasi tuhoaa sinut, muuttaa sinut. Isäni neuvoi löytämään tasapainon kaikessa. Tasapainon. No, tiedäthän. Tasapainon, johon me kuumakallet vain pystymme. Me? Sinähän se sekopää olet. Hei, itse olet puolet hullumpi. Sori, mutta vihreäksi otukseksi sinä olet täysin sekaisin. No en ainakaan juokse ympärinsä lätkämaski päässä. Suojelen komeita kasvojani. Ne kelpaisivat Hollywoodiinkin. Eikö olekin romanttista? Kun sanoit, että hankkiutuisin vielä ikävyyksiin, tarkoititko jotain tällaista? Jotain tällaista. Ystäviesi. Veljiä. No te kyllä näytättekin vähän samalta. Mutta minä olen kaunein. Hei! Katsokaa! Onnistuin kaksoispotkussa! Missasin! Näytä uudestaan! Vielä kerran! Näin tuon! 10 pistettä. Raf, annatko vain 6? Ei ole enempää!
Tiedän, että kadun tätä, mutta olen iloinen, että tapasimme. Samoin viheriö. Ja tiedätkö mitä? Alan ymmärtää, mitä tarkoitit. Tasapainolla. Itse hillinnällä. Hei, kun että olet mutanttifriikki. Mutta ei se mitään. Sinun veljesi. Ei sinun veljesi. Ehdottomasti sinun veljesi.